Ilmari Johannes Kärki. Tervetuloa. Kiitos. Mikä sai sut aloittamaan musiikin teon? Tylsyys. Oliko missään vaiheessa sellainen fiilis, että sä haluut niinku feimiä ja naisia, niin jos sä ryhdyt artistiksi, niin tämä niinku toteutuisi? Ehkä jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa, mutta ei enää. Elikkä sä oot kokenut nämä asiat. Paljon naisia, rahaa. Ainakin ton kellon mukaan. Ilmari, mikä on ensimmäinen asia, mitä sä tekisit, jos sä olisit päivän ajan biologinen nainen? Eli mä heräisin naisena. Näin on. No. Ensin mä tietenkin varmaan siinä menisi hetki, että huomaisi sen. Ihan pieni hetki. Mutta sitten kun mä huomaisin sen, niin totta kai mä käyttäisin tilaisuuden hyväksi ja tekisin empiiristä tutkimusta. Jos tähän oli sellainen oikea vastaus, niin tuo oli se. Koska sinä olet hyvin rauhallinen ihminen, niin mitä keinoja yksilö voisi käyttää, jotta saavuttaisi sellaisen sisäisen rauhan? Ainakin voi keskittyä aina yhteen asiaan kerrallaan. Ja voi olla hiljaa, kun ei ole mitään sanottavaa ja miettiä, mitä aikoo sanoa. Kyllä. Näet se just mitä mä tein. Loistavaa. Ensimmäisen ison checkin kun sait, eli toisin sanoen bagin, niin mikä oli se ostos, mitä sä teit? Onpa hyvä kysymys. Musta tuntuu, että silloin kun mä sain jotain ekoi... Okei, mistä summasta me puhutaan? About. 100 000. No, sitä mun pitää miettiä vielä. 10 000. Silloin kun mä aloin saamaan ekaa kertaa yhtään isompia palkkioita mistään, jotka siis ei oo 100 000, vaan ne alkoi olemaan silleen jotain tonneja per keikka. Ja niitä keikkoja saattoi olla vaikka 2 per viikko. Se on silti rahaa. Se on silti rahaa. Mm-hmm. Niin en mä silloin alkanut ostelemaan mitään super isoja juttuja heti, vaan mä aloin vaan syömään vähän parempaa ruokaa. Ja niin kuin tavallaan elää chillimpää elämää sille ylipäätään. Mä en osaa sanoa mitään yksittäisiä juttuja, mitä mä olisin ostanut. Joo. Mut sä aloit syömään hyvin. Mä aloin syömään hyvin, joo. Millainen on sun naismaku?
No. Sanotaan näin, että mä oon törmännyt todella monenlaisiin naisiin, joista mä oon pitänyt. Ja mä oon yrittänyt löytää jotain yhdistävää tekijää näiden ihmisten väliltä. Löytämättä kuitenkaan sitä. Joten vastaan, että pidän naisista. Kauniista naisista. Fiksuista naisista. Kaunis, fiksu. On paljon positiivisia piirteitä, jotka on positiivisia myös silloin, kun ne on piirteitä miehessä. Niinku muskeli. Ei muskeli. Ei liian, mut hyvä kunto. Nostaa penkistä 100 kiloa. Kyykkää 200 kiloa. Se on vähän... Ei oo mun juttu. No mitä jos nainen on 10x10, mutta hänellä on vain 7 varvasta? No. Se on silti 10x10. Käykö, että me tehdään tällainen osio, että okay, kuinka kallis sun maku on? Elikkä tämän osion tarkoitus on, että maistelet 2 eri suklaata ja sinun pitää päätellä maun perusteella, että kumpi niistä on kalliimpi. Olkaa hyvä. Hyvä. Kyllä mä väitän, että tää on kalliimpaa. Oletko aivan varma? Joo. Molemmat ovat samasta suklaalevystä. Ehkä tää osa maksaa vaan enemmän. Ilmari, onko sulla kenties minulle kysymyksiä? Saat yhden. Mikä sun tavoite on? Elämän tavoite. Minun elämän tavoitteeni on tässä elämässä saavuttaa mahdollisimman paljon tietoa ja taitoa, mitä mä tarvitsen tässä nykyisessä elämässä ja tulevissa vastoinkäymisissä ja tuottaa jälkeläisiä ja jättää nimeni historiaan. Samaistun täysin. Kiitoksia, Ilmari. Kiitos. Tässä on
viiva. Haluat multa kaiken, ei kelpa mikä muu. Uskottelet aina, etten tarvi mitä muuta. Rukoilet sun katseel, et mä sisään tuun. Ja sun blondina, tiedän et oot yksin.